Ahaa, siellä ollaan ajamassa semmoselle. Semmoselle luvut löytyy. Jaha. Eljamilla on auto. Joo. Siellä sitä taas ollaan. Jaha. Siellä näköjään levityskomppania on ollut käynnissä. Sitä mukka kun tavarat saadaan paikalle, niin kaksi tämmöstä pikku tuholasta levittää nämä tänne. Kaksi tämmöstä tuholasta levittää teillä tavarat. Tätähän on kysytty paljon, että niin kuin kameran kautta saattaa ollakin kuva, että nämä huoneet on kappeita, mutta minä voin esimerkiksi sanoa tämän huoneen mitat, niin tämä on tästä seinästä tuonne seinään 10 metriä pitkä ja leveyttä tällä on 5 metriä, pienen 5 metriä. Eli eikö se lasketa sitten neliöt siitä, niin pittus kertaa on leveä, siis on joku 54, tai taitaa olla pienekin tämä olohuoneen koko. Ja ei ole kappe, voin kertoa. Kun huone, niin kun katto korkeassa, niin tässä on varmaan 3-4 metriä tuo korkealla tuo katto. Se on tosi korkea. Ei ole näin korkeita kattoa vielä ollut, missä asuu. Ja siinä on vähän niin kuin ospitta, että ei ole kappeita nämä huoneet. Sitten mikä tässä on toinen hyvä, niin tässä on tämmöinen turvajärjestelmä. Tuossa on esimerkiksi kaiut. Tuolla on sitten kansa. Ja siinä on kamera. Siellä joka nurkassa melkein löytyy huoneesta kamerat. Eli se on semmoinen turvajärjestelmä. Siinä on palo, vesivahti, murtosuoja. Ja sanotaan, että esimerkiksi jos tuolta ovesta tulisi joku, vaikka murtovaras. Kamerat aktivoituu heti pieleen joka paikasta. Ja ne pystyy vaikka tuon puhekeskuksen kautta kysymään, että hei kaveri, ootko siellä vieressä talossa? Ootko eksinyt johon? Tai sitten jos muuten tullaan hätään, niin ne pystyy ohjaamaan tuon puhekeskuksen kautta antamaan ohjeita ja neuvoja. Tulipalo on, ne näkyy heti kamerasta, jaha tuolla pallaa, mennäpä sinne. Ne tietää heti mikä on tilanne. Ja siitä on aika kätevä. Se on verisuoren järjestelmä nimeltään. Niin se oli tässä talossa valaaminen, niin minä otin sen. Siinä ei tarvitse sitten aktivoida ottaa käyttöön se. 30 maksaa kuussa, niin siinä on täys turva. Kaikki mahdollinen. Vesivahinkoja, jos jossain vuottaa vettä. Kaikki, niin kuin, missä on vesilavuorit, tuommoiset, niihin pisteillä on sensorit ja sun muut systeemit, niin joku vesivahinkokin lähtee putkivuotamaan tai joku, niin se ilmoittaa heti sen. Semmoinen järjestelmä. Se on hyvä olla, niin on turvallinen olla siinä. Ja tosiaan, niin sitten se vene, niin sitähän on kyselty kanssa, se vene tulloo tässä huhtikuun ensimmäinen tai toinen viikko on ollut. Pitäisi olla kontti sitten Suomessa. Amerikasta tulloo sitten veneä. Sillä lähdetään sitten kurruttua. Katsotaan, kelle se mennä, se minun entinen vene, että siinä nyt on aika paljonkin niitä kahtojia, mutta nopein viepi. Kuka on nopein? Siis saapa sen nytti, että kuka on nopein? Kuka on sen ensimmäisenä käy hakemassa? Niin suohanhan se nytti veettyy trailerin pieleen, jos se joku tullut hakemaan. Että se on monesti aina, että hirveästi on kyselijöitä ja niin sanottuja niin kuin autokaupassakin renkaanpotkijoita, mutta se, joka löppi fyrkät käteen, niin se viepi. En minä niin kuin ikinä kaupassa oottele, että minä itsekin niin kuin ostajana semmoinen, että minä en paljon pullisi. Minä menen ja lyön rahat kätteen ja otan tuotteet. Että semmoisista ostajista minä tykkään, että ei niin kuin ootella, mietitä. Koska mullahan on siellä YouTubessakin videota vaikka kuinka paljon, että se on toimiva vene. Minä olen siellä hurrutellut ja ajellut, niin ei mitään ongelmaa. Se on hyvä alumiinivene. Vene, mutta minä vaan ostin nyt vähän isompi. Niin hyvää veneen sopi.
Minä en ole itse asiassa edes laskenut siihen mitään, kun minä oikeastaan niin kuin sen paketin saapi pelkällä niin kuin venne, minä vaan vennen arvo. Minä en ole oikeastaan tälle moottorille, kun se on 95 vuoden Merkuri, kaksitahti Merkuri, niin minä en ole sille moottorille niin kuin laskenut oikeastaan mitta arvoa, koska se on niin vanha kone, että ei mistä sitä tietää, milloin se leviää. Niin tuota, niin kuin venneen hinnalla tavallaan sopsin koko paketin. Ja tuota niin, mutta katsotaan, että miten se edistyy, ja kyllähän se joku viepi, mutta kuka? Kuka ja näin pois, kuka on nopea? Nopein tässä hommassa. Mutta eikä tässä. Tässä ihmeitä. Huomenna taas pilikille ja ei hirveästi ole kautta jäljellä, että laittaa loppu suoralla männe ja tuota. Pian päästään sitten tosiaan sinne avovesin kaudelle. Hurutettu. Siellä on tosiaan joka portit on jouduttiin heti lyömään, kun eliömikki, niin se lähti heti näitä, kun se olisi ees taas. Päivät olisi mennyt siihen, että ottanut eliömiä vahtia, kun se näitä ees taas tuota kulukkoa. Siellä on lasta emiä, minä aina nukuttaa siinä. Siinä on niin kuin leikkihuone, siellä ei ole purettu. Tätäkään ei ole tähän tullut, tässä on isompien poikien huone. Huone, niin siihen pitää kasata vielä se kerrossänky. Kuka siellä? Siellä on sitten isoin makkari. Main Petru nimeltä. Mutta tosiaan muutto on tuota Vuoetun puolella. Siellä näkyy kansankamera. Tähän mökkiin jos tullut, niin ei tarvitse kannata itkeä, että joutuu kameraan, kun tiellä joutuu sitten oikeasti. Tiellä joutuu sitten tänne, jos tullut on rosmuamma, niin rosmohommia tekemään, niin sataa varmasti ollaan kameroissa. Ei minun kameroissa, mutta virkavalta. Ihan laillisesti saa kuvata sitten, kun se on virkavallan kuvin piässä. Ja ne jopa puhuu sitten sieltä. Ne kysyy, että mitä sinä teet siellä? Mitä te teette pottukoiran mökissä? Oletteko te eksyneet? Mitä te haluatte? Näin ne kysyvät. Tai sitten toinen olisi mietit, että olisi paha, että olisi reisussa. Tuotahan pystyy kännykälläkin tuota järjestelmää ohjelmaa. Tulisi hälytys, niin sanoisi hälytyskeskus, että välittäkää se kuva, videokuva, mitä siellä tapahtuu. Kahtos videokuva. Makkuhuone sen kahtos videokuva, niin mikä se? No niin, noin. Ei puhuta sen pitemmin. Mutta tuota, ei mulla tässä oikeastaan tämän kummasempia ollut nyt tällä kertaa. Ensi viikolla tullut yksi lehtikki tekemään tuossa jutu, että katsotaan siinä, että en tiedä, saa nähdä, että tekeekö ne sitä tuo verkkojulkaisu, vai onko se maksullinen lukki sitä netin kautta, mutta ainakin paperiversiona se näkyy, että mutta niin, se palata niihin sitten myöhemmin. Tai ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tulee.